Kokemuksen historiassa on kyse yksilön ja yhteiskunnan suhteesta. Se on suhde, jossa yhtäältä kulttuuri ja yhteiskunta tuottavat ja määrittävät kokemuksia ja samalla yksilö ja ryhmät voivat tämän oman kokemuksensa perusteella vaikuttaa tai ainakin pyrkiä vaikuttamaan ympäröivään todellisuuteen. It seemed like a great environment to come and carry on doing the research that I was doing before in a really good environment. I think people think about and talk about their emotions all the time, but I often wonder to what extent people really know how they feel or why they feel the way they feel. Where do their emotions come from? Who makes them? Who prescribes them? By what authority do they appear? And the history of emotions can't necessarily answer those questions, but the history of emotions might help people to ask those questions. Mä tutkin tällä hetkellä ihmisten sairauksien, kroonisten sairauksien etenkin, ja vammaisuuden kokemusta, ja etenkin sen kokemuksen uskonnollisia ulottuvuuksia tuossa 1500-1600-luvun taitteessa. Ja maantieteellisenä alueena mun tutkimuksessa on Italia, etenkin Keski- ja Pohjois-Italia. Mä tutkin tätä aihetta ennen kaikkea eletyn uskon näkökulmasta, eli nimenomaan sitä, että miten tämmöiset uskonnolliset elementit liittyivät ihmisten fyysisiin kokemuksiin sairaudesta, kivusta ja paranemisesta. Ja eletty usko on siis yksi näistä meidän huippuyksikön tutkimusteemoista. I min forskning så studerar jag den finlandssvenska dövgemenskapen under 1900-talet med fokus på hur en liten minoritet arbetar för sina sociala, språkliga och utbildningsmässiga rättigheter. Jag studerar det i relation till hur välfärdsstaten har både möjliggjort och begränsat deras sociala medborgarskap. Kokemusyhteisöt on yksi tällainen käsite, mitä me on HEXissä kehitelty. Kokemusyhteisöllä viitataan ihmisiin, joilla on samoja kokemuksia ja jotka keskustelevat ja neuvottelevat näistä kokemuksista toistensa kanssa ja antavat niille samantyyppisiä, ei välttämättä täysin identtisiä, mutta samantyyppisiä merkityksiä. Kokemukset muokkaa ja luo yhteiskuntaa ja yhteisöjä ja sitä, kuka niihin kuuluu ja kenet suljetaan pois, mutta ne ei ole itsestäänselviä, vaan niitä aktiivisesti muokataan ja tuotetaan ja jaetaan ja arvioidaan ja arvostellaan. Ilman sitä on hyvin vaikea ymmärtää sitä, miten ihmiset on omaa aikaansa kokeneet ja tulkinneet, ja sitä kautta on hyvin vaikea ymmärtää ylipäätään menneisyyttä, jos ei me päästä käsiksi siihen, miten ne kokemukset ja tunteet on kussakin ajassa ja hetkessä muodostunut. Kokemuksen historian tutkiminen on tärkeää sen takia, että me paremmin ymmärretään sitä, miten yhteiskunta rakentuu, että me ymmärretään tätä maailmaa ympärillämme. Ja kokeminen on se tapa, jonka kautta maailma tulee meille ymmärrettäväksi.